Oikein hyvää sunnuntai-aamupäivää ja tervetuloa tilaisuuteen mukaan ja tervetuloa myöskin YouTuben kautta sitten Alajärven helluntai-seurakunnan päiväjumalan palvelukseen. Ja meillä on tänään vieraita elämästä ja valosta. Miehet tulee Kurikasta, Tuurista ja Kauhajoelta ja meillä on täällä Kyösti Koivisto ja Kyösti Nyman ja Joel Lindeman ja Rainer Hedman. Me saatiin jo viettää eilen hieno ilta ja se palaute, minkä sain, niin oli kyllä hieno ja hienoa musiikkia ja ihan äärettömän hienot todistukset, pitää sanoa miehet. Ja toi eilinen tilaisuus löytyy vielä Alajärven helluntai-seurakunnan Facebook-sivuilta. Live-lähetyksenä niin sanotusti jälkikäteen. Pyydetään siunausta tälle päivähetkelle ja pyydetään, että Herra kohtaa meitä sanansa ja musiikin ja kaiken sen kautta, mitä tänä päivänä tässä esille tuodaan. Kiitos Herra, että me saadaan tänä päivähetkenä olla sun kasvojen edessä. Ja sä, jolla on kaikki valta taivaassa ja maan päällä, niin Herra, me oikein avataan sydämemme, takkimme sulle. Ja Herra, me pyydetään, että käy ja kosketa ja ilmesty meidän elämässä. Kiitos Herra, että tahot siunata vieraita, jotka on tänään palvelemassa Herra sinua täällä Alajärvellä ja anna heidän kokea palvelemisen iloa ja taivallista voitelua. Kaikkea sitä, mitä tarvitaan siihen tehtävään, kun sä oot eräänä päivänä nimeltä kutsunut palvelemaan. Kiitos Herra, että saadaan sulle kuulua. Ja Herra, mä pyydän, että jos tänä päivänä kuulijoiden joukossa, katsojien joukossa on joku, joka ei sinua tunne, niin Herra, mä pyydän, että puhu armossasi ja rakkaudessasi niin valtavalla suuruudella ja rakkaudella, että ihminen ymmärtää, kuinka suuri sun rakkautesi on jokaista ihmistä kohtaan. Kiitos Herra, että jäät meitä siunaamaan. Aamen. Ja tilaisuus etenee sillä tavalla, että miehet tulee tästä jatkamaan ja sitten jossakin vaiheessa minä tuun tuomaan vähän ilmoituksia ja sillä tavalla mennään. Kyösti, ole hyvä. Rauha teille kaikille. Tosiaan mun nimi on Koiviston Kyösti ja Kurikassa asun ja siellä saanut palvella sitten oman seurakunnan keskellä ja viimeiset vuodet sitten saanut toimittaa evankelista virkaa siinä oman toimen ohella ja muutamat vuodet sitten saanut toimia Elämä- ja valojärjestön työssä mukana ja nyt ollaan tänä päivänä täällä ja saadaan pitää Elämää ja valoa toivottavasti yllä. Kuinka moni oli eilen tilaisuudessa? No niin, aamen. Ihan hyvä ja mukava tilaisuus oli ja Jumala meitä auttoi ja saimme kuulla todistuksia ja lauluja siitä Jumalan muuttavasta voimasta. Mutta otetaan tähän veljen kanssa pari laulua ja mennään sillä tavalla eteenpäin. Ja toivoisin meitä kaikkia, jos on tuttuja lauluja, niin rohkeasti mukaan vain ja pidetään semmoinen hyvä tilaisuus, semmoinen rento, iloinen ja olla vapaita ja annetaan Jumalan hengen kosketta, antaa Jumalan sanan meitä kohdata ja silloin on hyvä tilaisuus, kun on saanut kohdata Jumalan. Ja sanan mukaan Jumala on meidän keskellämme tänään. Amen. No niin, rauhaa munkin puolesta ja otetaan tähän alkuun tämmöinen yhteislaulu hengellisestä laulukirjasta kuin 570. Päättänyt olen seurata Herraa ja lauletaan kaikki yhdessä. Seurata Herraa, päättänyt olen, seurata Herraa, päättänyt olen, seurata Herraa, en pala. Jos yksin jäisin, mä tahdon jatkaa. Jos yksin jäisin, mä tahdon jatkaa.
tahdon jatkaa. En palaa, en, en palaa, en. Jos päätät käydä seuraamaan Herraa, jos päätät käydä seuraamaan Herraa, jos päätät käydä seuraamaan Herraa, en palaa, et kadu, päättänyt olen seurata Herraa. Tämmönen, en tiedä onko tämä helluntailaulu, mutta tuli palaa vielä niin kuin ennenkin. Kuinka moni on kuullut ja osaa? Nyt yhdessä lauletaan, että tämä Jumalan tuli saakoon sydämissämme syttyä. Amen. Tuli palaa vielä niin kuin ennenkin. Merkit seuraa Herra valtaa heikonkin. Eteenpäin käy Herran kanssa vielen voitto sanoa. Tuli palaa vielä niin kuin ennenkin. Kiitos, että tuli lankee vielä niin kuin ennenkin. Kirkkaasti palaa yli koko maa. Siä Herra kutsuu joka kansan heimosta, sairaat parantaa ja kuolleet peloon saa. Tuli palaa vielä niin kuin ennenkin, merkit seuraa Herra valtaa heikonkin. Eteenpäin käy Herran kanssa vielen voitto sanomaan. Tuli palaa vielä niin kuin ennenkin. Henkensä kun Herra antaa, väsyneen hän virvoittaa, vangituille vapauden lahjoittaa. Jeesus saapuu ylös nostaa taistelevan joukkonsa, mikä on minulla vapaa kahlistamaan. No tuli palaa vielä niin kuin ennenkin. Merkit seuraa Herra valtaa heikonkin. Eteenpäin käy Herran kanssa viiden voitto sanomaan. Tuli palaa vielä niin kuin ennenkin. Ihmisopit varjoon jäävät viisaudet maailman. Ensin Herralle vai kuuluu kunnia. Halleluja, seurakunta Jumalan, Herra Elian virkasta tulellaan. No tuli palaa vielä niin kuin ennenkin, merkit seuraa Herra valtaa heikonkin. Eteenpäin käy Herran kanssa. Vielen voitto sanoa, tuli palaa vielä niin kuin ennenkin. Tämä ryhmä, kenen kanssa ollaan lähdetty liikkeelle, niin ollaan keksitty semmoinen nimi kuin Tuli veljet ja Tuli mummot on, mutta on myös tuli veljet. Ja mun huvittaa se, kun nuoria miehiä ollaan, niin tämmöisiä vanhoja lauluja tykätään laulaa, mitä on joskus sieltä meidän lapsuudesta asti kuultu seurakunnan keskellä, mutta niin se on jotain semmoista hyvää, mikä meidän sydämeen on saanut syttymähän ja saa aina vain niin kuin kaipaamaan sitä Jumalan tulta ja sitä oikein sitä Jumalan väkevää voimaa sitä, että Jumala saa olla seurakuntansa keskellä.
Ihan lyhkäinen ajatus tähän alkuun löytyy täältä apostolin teoista. Suurin osa muistaa Paavalin, kuinka hän tuli uskoon, ja hänhän tuli todella kirkkaasti ja sillä tavalla vaikuttavalla tavalla uskoon, että hänet Jumala pysäytti ja tuli valtava kirkkaus hänen eteensä, ja hän lähti heti liikkeelle siitä sitten muutamien päivien jälkeen ja meni ja julisti evankeliumia. Siinä 9. luvun lopun, 10. luvun alussa, niin hän kohtasi vainoa ja hän joutui palaamaan sinne Tarsokseen, ja siellä hän vietti sitten aikaa. Ja mua siunaa se kohta sitten, kun Barnabas lähtee uudelleen, ja täällä lukee tällä tavalla apostolin teot 11 ja jae 25. Sitten Barnabas lähti Tarsokseen etsimään Saulusta. Ja mulla on tämmöinen ajatus tästä noussut, että tämän päivän seurakuntien keskellä ja ihan koko Suomen maassa on paljon tällaisia paavaleita, jotka täytyisi löytää, jotka täytyisi, että ne hengelliset isät ja hengelliset äidit löytäisivät nämä paavalit, nämä ihmiset seurakunnan keskelle ja nostaisivat niille palveluspaikoille siihen todistuksen asemaan, minkä Jumala on uskonut. Mitä olisi tapahtunut, jos tämä Barnabas ei olisi lähtenyt etsimään Saulusta, eikä olisi löytänyt sitä? Mehän tiedämme, että Paavali kirjoittaa Uuden testamentin kirjeitä aika paljon, ja voimme lukia Raamatusta hänen elämäänsä siitä, miten se muuttui ja miten Jumala käytti tätä miestä. Mutta yksi avain oli siihen, että Barnabas löysi Sauluksen. Ottako samaa mieltä? Ja tännekin kun lähdettiin ja tätä kokouksia miettinyt, niin mulle tuli tämmöinen ajatus siitä, että vaikka minäkin olen nuori uskova, niin minunkin täytyy löytää niitä veliä ja sisaria, jotka mun lähelläni on. Nostaa heitä ja kannustaa heitä ja rohkaista siitä. Ja ihan eilen sitten annoin jo hyvissä ajoin Rainerille tuo julistusvastuun, että ehkä tässä on sellainen Paavali meidän keskuudessamme, jonka Jumala haluaa nostaa, täyttää hengellänsä ja lähettää aina maan ääriin saakka. Ja näitä on paljon teidän seurakunnan keskellä, meidän Kurikassa, Kauhajoella, Ilmajoella, Töysässä on Joeli, jonka pitäisi joku löytää. Joo, Joelilla on valtavat lahjat musiikissa ja hyvä todistus ja täynnä henkeä. Joo, mutta tämmöinen lyhkäinen ajatus, ja saako se jäädä vaikuttamaan meidän kaikkien sydämiin ja seurakunnan keskellä, että myös teidän lähellä on niitä ihmisiä, jotka Jumala tahtoisi varmasti löytää, nostaa ja asettaa ja halu rohkaista elämään ennen kaikkea taivastiellä ja aina perille saakka. Aamen. Otetaanko tähän vaikka 3 laulua ja sen jälkeen sitten voidaan kuunnella pieni pätkä elämästä ja valosta, pieni info ja katsotaan pieni video. Sopiiko teille? Hyvä, kiitos. Tämäkin on tämmöinen tuttu vanha laulu, mun Jeesus elää, siksi elää tahdon. Lauletaan kaikki yhdessä. Pois taivaasta maan päälle Jeesus saapui ja toi rakkautensa. Hän silloin kuoli, mut tyhjä hauta todistaa, hän elää nyt. Mun Jeesus elää, siksi elää tahdon, niin Jeesus elää. Saa
tarkoituksen toi elämään, hän rakastaa. Oi pian saa perillä olla ja nähdä saan vapahtajan. On valtavaa, kun mä hänet kohtaan ja sanon kiitos kaikesta, mi tehnyt on. Elää tahdon, niin Jeesus elää, on turvassa, mä tiedän sen, hän mua johtaa, tarkoituksen toi elämään, hän rakastaa. Jeesus elää, siksi elää tahdon, niin Jeesus elää, on turvassa, mä tiedän sen, hän mua johtaa, tarkoituksen toi elämään. Rakastaa. Amen. Tuo toinen säköistä sanoo näin, että oi pian saan perillä olla ja nähdä vapahtajaan. Niin minulla ainakin rupeaa ihan niin kuin täällä sisällä niin kuin kuplimaan, että voi mikä riemun päivä. Että se päivä tulee, kun Jeesus tulee hakemaan omansa. Ja toivottavasti minä saan olla silloin puhdas ja Jumalalle kelpaava, että voin nähdä omilla silmilläni vapahtajani, joka erään kerran riippui ristillä minun syntieni tähden. Ja sitten hän kutsuu minut tuonne Jumalan taivaaseen, missä on puhtautta, missä on kirkkautta, missä Jumalan lapset on. Yhdessä ylissä ylistämästä Jumalaa ja karitsaa siitä, mitä Kristus on saanut aikaan kristillä. Se pitäisi saada sydämissämme sellaisen ilon ja riemun tunteen, että Jeesus tulee takaisin ja me saamme olla siinä mukana. Aika edessämme on, jolloin Herran morsio noutaa synnin maasta taivaan loistohon. Silloin uskovien toivo vihdoin täyttymyksen saa, niin kuin Herran sana nosta katseesi ylös kohtaan, lähdetään. Hengessä jo nään, kirkkaan määränpään, et hän tahtoi jäädä tuskaa yöhön päälle maan. Jeesus sulle tarjoaa armoa. Kotiin muutetaan, siellä juhlaa sun, meidät puetaan. Silloin tekojensa mukaan uskolliset palkan saa. Uusi taivas on ja uusi maa. Nosta katseesi ylös kohta lähdetään. Hengessä jo nään, kirkkaan määrän pään, et hän tahtoi jäädä tuskaa yöhön päälle maan. Jeesus sulle tarjoaa armoa. Kun hän saapuu loistossaan, tahdon olla omanaan. Oot
ootko valmis myös sä pilviin nousemaan? Silloin ajan vaivat taistelut, ne kaikki taakse jää. Taivaan kirkkaus on määränpää. Nosta katseesi ylös kohtaan. Hengessä jo nään, kirkkaan määränpää, et hän tahtoi jäädä tuskaa yöhön päälle maan. Jeesus sulle tarjoaa armoa, nosta katseesi ylös kohtaan, lähdetään. Hengessä jo nään, kirkkaan määränpään, et hän tahtoi jäädä tuskaa yöhön päälle maan. Jeesus sulle tarjoaa armoa. Onko nyt? Jaha. Kyllä se on suurta Jumalan armoa, että saa uskossa elää Jeesukseen ja kuulua niiden joukkoon, jotka ovat matkalla taivaan kotiin. Otetaan tähän väliin pieni info elämästä ja valosta, työstä, yhdistyksestä, mitä tänä päivänä tehdään ja mitä kuuluu. Elämä ja valo on tämmöinen romanilähetysjärjestö, joka on perustettu vuonna 1964. Ollut miltei pian 60 vuotta mukana ja ollaan viety evankeliumin sanomaa esille, viety evankeliumin sanomaa ja pidetty sanomaa esillä ja Jumala on ollut hyvä ja armollinen ja tähän päivään asti ollaan saatu tulla ja työntekijöinä ja hallituksena haluamme pitää sen näyn ja sen ajatuksen, mikä silloin tuli sille joukolle, joka lähti perustamaan tätä yhdistystä. Nimittäin heillä oli tällainen näky, että he halusivat viedä jokaiseen romanikotiin evankeliumin sanoman Kristuksesta. En tiedä kuinka hyvin siinä järjestö on onnistunut ja tällä tavalla, mutta uskaisin väittää, että jokaiseen maakuntaan ja jokaiseen romanisukuun, niin jollakin tavalla on tämä järjestö ollut vaikuttamassa ja ollut mukana ja viestittämässä siitä, että toivoa on. Ja Jumala on ollut hyvä ja armollinen, niin kuin sanoin, ja tähän päivään ollaan saatu tulla. Ja tällainen hyvä järjestö on Elämä ja valo. Ja haluaisin tähän ihan lyhkäisesti kolme asiaa ottaa ylös. Miksi sun ja tämänkin seurakunnan kannattaisi vieläkin enemmän olla mukana järjestön toiminnassa ja käyttää toimintaa järjestöä sillä tavalla hyväksi. Kiitoksia muuten Karille ja koko seurakuntaväelle, että ollaan saatu tulla vierailemaan ja pitämään kokouksia ja pitämään järjestön asiaa esillä. Mutta te muistatte myös tuon Raamatun paikan tuolta apostolien teoista, kun siellä oli nämä Galilean miehet ja he katselivat taivaalle ja sitä, kun Jeesus otettiin ylös taivaaseen ja enkeli sitten sanoi, että Galilean miehet, mitä te siinä seisotte katselemassa? Ja Elämää valo haluaa olla tällainen järjestö, joka ei ole katselemassa ja olemassa paikalle, vaan haluamme lähteä liikkeelle ja lähteä sinne Jerusalemiin. Lähteä sinne Jerusalemiin kertomaan, lähteä Alajärvelle kertomaan, että Jeesus Kristus on ylösnoussut. Ja tämä on meidän semmoinen nuolen kärki koko tässä työssä, että halutaan olla julistava järjestö, julistaa evankeliumia, kulkea siellä, missä ihmiset ovat ja kertoa tästä, että Jeesus Kristus on ylös noussut. Alajärvelläkin on paljon ihmisiä ja minun ainakin sydämeni olisi hyvin lämmöllä varustettu, kun täältäkin joukko ihmisiä sitten, kun Jeesus tulee takaisin, niin täältäkin tämä joukko kohoaisi yhtä aikaa kuin me Kurikasta ja missä sitten olemmekin, niin yhdessä nousimme Jeesusta vastaan ja voitaisiin olla myös sillä tavalla valmiita, että seurakunta on tehnyt oman osansa, pitänyt evankeliumin sanomaa yllä, niin kuin täällä seurakunta onkin pitänyt. Elämä ja valoyhdistys on apunasi tavoittamassa paikkakuntasi romaneita ja lähimmäisiämme.
Haluamme olla yhteistyötä tekevä järjestö ja antaa oman osaamisemme teidän käyttöönne. Yhdessä rakennamme tilaisuuden tai perhetyön viikon ja kartoitamme parhaan mahdollisemman tapahtuman seurakuntasi toiveiden mukaan. Yhdessä voimme ja saamme paljon enemmän. Toinen semmoinen minun mielestäni todella tärkeä asia, että Elämää valo haluaa olla tällainen järjestö, joka haluaa tehdä yhteistyötä ja aina paikallisen seurakunnan kanssa. Emme halua olla sellainen toimija, joka tuolla heiluu ja pyörii maakunnissa ja kylissä, ja sitten kun seurakunnalta kysytään, että mikä tämä on, niin kukaan ei tiedä mitään. Ja mikä vaarallista, että jos sattuu, että ihmisiä tulee uskoon Jeesukseen Kristukseen, niin on paikka heti ohjata, että tässä on seurakunnan väki, tässä on seurakunnan pastori, tänne kannattaa mennä. Ja sitten seurakunnan tehtävä on opetuslapseuttaa jokainen uskova, mutta yhteistyötä tekevä järjestö. Jollakin tapaa me ollaan integroitu tähän helluntai-liikkeeseen ja siitä ollaan hyvillä mielen, mutta haluamme tehdä myös yhteistyötä eri kirkkokuntien kanssa. Ja järjestö kun on perustettu, niin siinä on ollut eri kirkkokunnista väkeä, on ollut baptisteja ja helluntalaisia ja vapaaseurakuntalaisia ja miehiä ja naisia, tummia ja vaaleita, mutta heillä oli tämmöinen Jumalan antama näky, että he halusivat viedä evankeliumia romaneille ja romanikoteihin. Kolmas asia, Elämään valon perhetyöntekijät ja muutenkin työntekijät ja vapaaehtoistyöntekijät, jotka ovat työssä mukana, niin ovat huippuosaajia ja osaavat kohdata lähimmäisen arjen haasteiden keskellä. He ovat Jumalan sanan tuntevia ja osaavat ohjata avun tarvitsevan parhaan avun piiriin. Perhetyö parhaimmillaan on kuuntelemista ja mukana elämistä. Voisiko seurakuntasi keskellä syntyä suurta iloa, kun perhekunnittain Jeesus saa pelastaa meitä kaikkia? Tämä perhetyö on ollut myös alusta asti sellainen työ, mitä Elämää valo on tehnyt, toisella nimellä kotilähetystyö. Ja tämä on osoittanut semmoiseksi hyväksi työmuodoksi Elämää valo -järjestössä ja romanien keskellä, että perhetyötä haluamme tehdä ja kohdata ihmiset siellä perheessä, kodissa, missä heillä on turvallinen olo, missä on turvalliset ihmiset ympärille, sinne mennä ja kohdata ja siellä istua ja kuunnella ja elää sitä pientä arkia ja pienen hetken kulkia sen perheen rinnalla, ja mikä parasta, aina sinne saa kylvää Jumalan sanaa ja kertoa sitä toivosta, minkä olemme löytäneet, että Kristus on ylösnoussut vapahtaja ja synnin ja kuoleman voittaja, ja Jumala tarjoaa armoansa meille kaikille. Elämän valon tavoitteet tässä ajassa on olla seurakunnan keskellä voimallinen tekijä, olla rakentaja, joka rakentaa kalliolle ja antaa seurakunnalle tarpeellisia rakennustarvikkeita, jolla edistää yksilön ja perheiden hyvinvointia. Mitä mieltä olette, onko Elämää valo hyvä järjestö? Hyvä. Joo, kyllä. Mä haluaisin myös ottaa muutaman PowerPoint-esityksen ja vähän kertoa vielä paremmin sitten, että mitä kaikkia tänä aikana, mihinkä me haluamme panostaa. Näkyykö sieltä? Yes. Eli sieltä perustamisesta lähtien on lähdetty tekemään ja painamaan tämmöistä lehtiä kuin Elämä ja valo -lehtiä. Noita lehtiä on tuolla eteisen pöydällä saatavilla. Sieltä saa ottaa lehden mukaan, se on täysin ilmainen. Mutta jos haluat lähteä tilaamaan tätä lehtä, niin se on 40€ vuodessa ja ilmestyy 4 kertaa. Ja tällä tavalla voit olla mukana tässä tärkeässä työssä. Tämä lehti on tämmöinen tiedottava lehti, joka antaa tietoa hengellisestä romanityöstä. Se on myös evankelioiva, ja tämän lehden kautta on myös tätä hyvää sanomaa viety eteenpäin. Kuinka monelle teille tulee Elämä ja valo -lehti? Ai ai, olipa hyvä juttu, saadaan teistä kaikista lehtitilaajia. Ei vaisi, ihan vapaasti saa sieltä lehden ottaa mukaan, ja jos tuntuu siltä, niin sitä kautta sitten lähteä työhön mukaan. Niin kuin jo sanoin tuosta perhetyöstä, että perhetyö on sellainen hyvä työmuoto, joka sopii tähän järjestöön ja sopii romaneille. Haluan kertoa yhden semmoisen tosi tarinan, minkä itse sain kohdata tässä perhetyön keskellä. Erääseen paikkakuntaan menimme ja
oli vanhempi romani pariskunta ja siellä oli sairautta tullut, oli tultu elämään haasteita. Talon isäntä oli vakavasti sairastunut ja hänellä oli todettu syöpä ja oli tullut sitä kautta vähän masennusta elämään ja huolta siitä, että kuinka ja mitenkä. Ja tämä mies oli sitten jotain merkkejä laittanut Jumalalle siitä, että kuinka ja mitenkä pitäisi elämän mennä ja kuinka hän sitten voisi antaa elämänsä Jeesukselle. Uskomaton mies, jumalaton mies. Ja paikkakunnalle sitten järjestettiin tämmöinen elämää valo viikonloppu ja menimme siihen romani kotiin ihan sen kummempaa kysymättä tai kutsumista. Mentiin sen pastorin kanssa ja oltiin minä ja sitten yksi vanhempi muu vapaaehtoistyöntekijä. Ja siinä kun me istuimme siinä olohuoneen sohvalla ja ihan niitä näitä juteltiin, niin yhtäkkiä tämä mies pysäytti koko sen jutustelun ja sanoi, että minä olen muutamia merkkejä antanut Jumalalle ja ne kaikki kolme merkkiä niin ovat tässä silmieni edessä korvieni kuulle tapahtunut. Nyt minä olen valmis antamaan elämäni Jeesukselle. Ja siinä kodissa, voitte kuvitella, syntyi suuri ilo, kun Jeesus sai astua tuon miehen sydämeen pelastajana, vapahtajana ja syntien anteeksi antajana. Siinä me vietimme sitten hyvän hetken, rukoilimme ja julistimme synnit anteeksi. Ja sieltä hetken päästä keittiöstä tuo vanhempi romaninainen tulee ja sanoo, että minä myös haluaisin antaa elämäni Jeesukselle. Ja vieläkin syntyi suurta iloa tuossa perhekunnassa, kun molemmat saivat jättäytyä elävän Jumalan käsiin. Ja mikä parasta, seuraava päivä kun tuli sunnuntaipäivä, he tulivat sen seurakunnan keskellä. Heillä oli hymy, heillä oli ilo, heillä oli riemu sydämessänsä. Jotain oli tapahtunut sydämessä, kun Jeesus oli saanut kohdata. Tällaisia monia hyviä esimerkkejä voisin kertoa tästä perhetyöstä, mutta tuo on semmoinen tilanne, mikä on jäänyt mieleen ja semmoinen vaikuttava hetki. Elämä ja valo on ollut mukana myös lähetystyössä ja viime aikoina, viime vuosina olemme halunneet entistä enemmän panostaa myös lähetystyöhön ja ollaan yhteistyötä tekevä tuon FIDA Internationalin kanssa ja Itä-Euroopassa on paljon romanikyliä siellä, missä asuu sankat joukot ihmisiä. Tämä kuva, missä tämä pieni tytär on syömässä tuota vesimelonia, niin on Ukrainasta otettu ja saanut tuolla matkalla olla itse mukana. Ja siellä on ihmisillä hätää, kurjuutta, köyhyyttä, kaikkia sitä. Sitä on myös meillä täällä Suomessa ja ajat menee meilläkin täällä huonommaksi, mutta siellä se on jotain sellaista, mitä ei voi ymmärtää ennen kuin sinne pääsee näkemään ja katsomaan, missä siellä ihmiset elävät. Ja paljon lähetystyöntekijöitä viime vuosina lähteneet, esimerkiksi Janne ja Anne Harjukoski, Klaus Korhonen on ollut yksi semmoinen voimallinen tekijä, Veikko ja Kirsi Hekkala ja Pirjo Riitta ja Arne Törmänen ovat olleet myös lähetyskentillä ja ovat siellä vieläkin. Onko tuttuja nimiä nämä henkilöt? Tämä toinen kuva, missä on nämä nuoret miehet, niin on Bosniasta otettu. Oli jo 2019 ennen koronaa, oltiin siellä perheen kanssa aktiossa. Ja ei sitä osaa oikein kertoa ja kuvailla, mitä siellä on, mutta se, mikä on hyvä nähdä ja minkä itsekin olen saanut nähdä, että siellä kun on ihminen tullut uskoon, kaiken sen likaisuuden ja kurjuuden keskellä, niin jotain vain alkaa tapahtumaan. Jotainkin se Jumalan kirkkaus ja semmoinen alkaa näkymään siitä ihmisestä. Ja sitten se alkaa näkymään myös ulospäin. Puolassa erään kerran oltiin, siinä oli kaksi taloa ihan vierekkäin. Ja toinen perhe oli uskossa ja toinen jumalaton. Ja ihan samanlaiset huonoudessa elivät, mutta jotenkin siinä perheessä, missä olivat ihmiset uskossa ja elivät Jumalalle, niin sen niin kuin heti näki siitä, että tuossa kodissa asuu varmaan usko. Eikö totta, Joeli? Kyllä. Tämä on semmoinen valtava työmuoto ja työsarake, että siellä on paljon kansaa. Tämä kylä, missä tuolla Ukrainassa käytiin, niin siellä oli ylös semmoinen taapuri, missä asui 8000 romania. Pienessä semmoisessa rajatussa alueessa. Siellä oli semmoisia pieniä katuja ja kuijia. Ja sinne kun me mentiin ja lyttiin musiikin päälle, niin ihmisiä alkoi virrata sieltä ja täältä.
he tulivat kuuntelemaan. Ja siinä kun taivas alla julistettiin evankeliumia, niin siinä oli todella väkevä hetki. Jumalan taivas laskeutui siihen ja ihmiset tulivat siihen, että heitä siunattiin ja he etsivät Jumalaa ja saivat avun oman elämäänsä. Yksi semmoinen todella tärkeä työmuoto on vankilalähetystyö, vankilatyö. Ja viime vuosina ollaan haluttu panostaa tähän muotoon, mennä vankien keskelle ja julistamaan toivon sanomaa. Siellä on miehiä ja naisia, ketä on synti saanut rikkoa, miten synti on hajottanut, tuhonnut perheitä ja tehnyt monen moosta. Ja siellä he ovat vankiselleissä, mutta kaikkein parasta, mitä voi tapahtua vangille, kun hän saa kokea sisäisen vapautuksen Kristuksen veren voiman kautta. Ja tätä haluamme viedä ja nostaa uudelleen ja viedä vankien keskelle evankeliumia Jeesuksesta. Ja tämä on yksi semmoinen työmuoto, minkä oikein haluaisin jättää koko seurakunnan keskelle, että muistakaa silloin tällöin rukouksissa vankilan lähetystyötä. Viime aikoina olemme halunneet myös panostaa nuorisotyöhön ja näitä kuvia, mitä tässä näkyy, niin on Raamattu leireiltä otettu isosta kirjasta ja ollaan pyritty pitämään kerran 2 vuodessa tämmöinen Raamattu päivä, mihin ollaan kerätty eri puolilta Suomia nuoria aikuisia, nuoria uskovia ja halutaan sillä tavalla myös rohkaista heitä elämään sitä Jumalan antamaa uutta elämää todeksi. Olla erilaisia nuoria, että he seuraavat Jeesusta, he haluavat kulkea kaitaa tietä kohden ja halutaan olla tukemassa nuoria aikuisia ja rohkaisemasta heitä Jumalan sanalla. Ja nämä leirit ovat todella mukavia ja semmoisia Jumalan hengen täyteisiä ja semmoinen Jumalan kirkkaus sieltä sanasta on saanut olla keskellämme. Siellä on ollut sitten eri opettajia, jotka ovat opettaneet ja vierailleet noilla leireillä, mutta tämmöisiä työmuotoja, mitä viime aikoina ollaan haluttu uudelleen nostaa ja panostaa ja tehdä työtä, laittaa olkaamme ikeen alle ja viedä evankeliumin sanomaa näiden työmuotojen kautta ja keskelle. Tällä tavalla. Katsotaanko vielä semmoinen 5 minuutin pituinen video ja sitten Kari. Tuosta lähtee. Missäköhän pääsi Rikardti on? Ala olla jo huolissaan. Pitäisikö soittaa poliisille? Kävihän mä kiertelemässä kans tuolla vähän ja katselemassa, missä se voisi olla. Ja kavereille soiti, ettei heille ei tiedä yhtään, missä se on. Onkohan se ollut edes koulussa? Soitin opettajalle. Ja sanoin, että ei ole näkynyt koulussa. Ja kaverit sanoo samaa. Kukaan ei ole nähnyt missään. Mä olen tosi huolissaan. Tätä on kestänyt jo monta päivää. Kuten pääväestö, niin myös Suomen romaniväestö elää tämän ajan monien haasteiden keskellä. Vuosien kokemuksen kautta Elämä ja Valo ry on nähnyt työssään juuri perhetyön tärkeyden ja samalla myös sen mahdollisuudet. Työntekijät vierailevat romaanikodeissa ja tavoittavat siten eri-ikäisiä perheenjäseniä. Tilanteet ja haasteet vaihtelevat, mutta evankeliumin jakamisen, keskustelujen ja vertaistuen kautta perhetyöntekijät pyrkivät tukemaan arkipäivän haasteissa sekä innostamaan mukaan seurakunnan säännölliseen toimintaan. Perhetyötä järjestetään yhteistyössä paikallisseurakuntien kanssa. Sen kautta tavoitamme vuosittain noin 500-600 romanitaustaista henkilöä evankeliumilla. Viime aikoina kymmenet romanit ovat tehneet henkilökohtaisen uskonratkaisun ja antaneet elämänsä Jeesukselle. He ovat liittyneet paikallisiin seurakuntiin, joissa palvelevat erilaisissa palvelustehtävissä. Uskoontulon myötä myös elämän hallinnan taidot ovat parantuneet, he ovat saaneet uuden mahdollisuuden ja arki on saanut uutta merkitystä. Perhetyö on tavoittavaa työtä ja tehokas työmuoto. Siksi voin suositella sitä kaikkien seurakuntien tehtäväksi. Suomen romaniväestö on noin 10 000 henkeä, joista noin 2000 arvioidaan olevan uudesti syntyneitä kristittyjä. Suurin osa romaneista asuu kasvukeskuksessa sekä pääkaupunkiseudulla. Lisäksi Ruotsissa asuu noin 3000 suomenkielistä romaania.
Perhe on yhteiskuntamme tärkein yksikkö, ja siksi työ perheiden parissa on todella tärkeää. Perhetyö ei työmuotona ole uusi asia, mutta sen on huomattu olevan tehokasta varsinkin romanien parissa. Kokemustemme perusteella perhetyö on todella vaikuttava tapa konkreettiseen auttamiseen, ja siksi myös seurakuntien kannattaisi ottaa perhetyö voimakkaammin käyttöön seurakuntatyössä, myös pääväestön parissa. Työ romanien parissa ei ole vain romanien työtä, vaan mukaan ovat tervetulleita kaikki työstä kiinnostuneet. Miehet, naiset, lapset ja nuoret, kaikki, jotka haluavat olla mukana luomassa kontaktia seurakunnan ja romaniväestön välille. Juuri sinua siis tarvitaan. Elämä ja Valo ry:n laaja toiminta on täysin riippuvainen vapaaehtoistyöntekijöistä. Uusista vapaaehtoisista on myös pulaa, eikä kaikkiin seurakuntien kutsuihin ole pystytty vastaamaan juuri työntekijäpulan vuoksi. Voisiko siis sinun seurakuntasi olla tukemassa tätä työtä tai voisitko juuri sinä tulla mukaan? Järjestämme perhetyötapahtuman aina yhdessä paikallisen seurakunnan kanssa siten, että yhdessä kartoitamme paikkakunnan romanien ja seurakunnan tarpeet ja sen pohjalta työtä toteutamme pidemmällä aikavälillä. Näin yhdessä toteutamme juuri teidän paikkakunnallenne ja väestölle sopivan tapahtuman. Tavoitteena on saada romanit mukaan seurakunnan säännölliseen toimintaan ja siten vaikuttaa positiivisesti yksilön, perheen ja koko väestön hyvinvointiin. Elämä ja Valo ry:n työ ei rajoitu vain perhetyöhön, vaan toiminta sisältää myös vankilatyötä, katuevankeliointia, koulutyötä sekä eri tilaisuuksien järjestämistä, kuten konserttien, leirien ja teemapäivien. Tiedottamisen ja evankelioimin välineenä on toimitettu Elämä ja Valo-lehteä. Lisäksi yhdistys on mukana Itä-Euroopan ja Balkanimaiden romaanityössä työnimellä Yhdelle vähimmistä yhteistyössä FIDA Internationalin kanssa. Tule työhön mukaan. Tarvitsemme rukousta, säännöllistä taloudellista tukea sekä vapaaehtoistyöntekijöitä. Ota meihin yhteyttä. Juuri sinua tarvitaan. No niin, Kari, ole hyvä. No, noin, kiitos Kyösti infosta. Ja seuraavan laulujen aikana, tämän seuraavan laulun aikana sanotaan näin, kerätään vapaaehtoinen uhrilahja, rahalahja Jumalan valtakunnan työn kattamiseksi, mitä tämän seurakunnan kautta tehdään. Ja tästä uhrista myöskin on sovittu, että tulee alkkio ja lahja tuonne Elämä ja Valo ry:lle. Mä oon itse tehnyt Elämä ja Valo ry:n kanssa yhteistyötä kyllä kaikissa seurakunnissa, missä on ollut, ja oon käynyt sitten itse henkilökohtaisesti Helsingissä ja Lahdessa ja Tampereella tämmöisten yhdistyksien vierailemassa kanssani, tai niin kuin vierailemassa heidän luonaan. Siunataanpa kannettava rahalahja ja sen jälkeen tilaisuus jatkuu vielä. Kiitos Herra, että oot meistä hyvää huolta pitänyt ja oot elämä antanut ja oot tähän asti meitä auttanut ja siunannut monella eri tavalla. Kiitos Herra, että me saadaan omastamme myöskin antaa sillä tavalla, että taivasten valtakunta saa mennä eteenpäin ja kasvaa tässä ajassa. Kiitos Herra, että voidaan kantaa kortemme kekoon ja sä tahot olla siunaamassa kannettava rahalahja. Amen. Tulevat tilaisuudet sen verran, että torstaina on sana- ja rukouksen ilta ja sunnuntaina on sitten Jumalan palvelus kello 11. Ensi viikolla on syysloma, niin silloin ei lasten eikä nuorten kerhoja ole. Jeesuksen nimeä avukseen, jokainen, joka pyytää, etsii tai kolkuttaa rukoillen. Hänelle Jumala antaa, jokainen etsivä löytää, ovi avataan juhlapöytään, hänet kutsutaan. Ihanat, ihanat kovat. Sellaisen puhujan sanat, joka julistaa ilosanomaa. Kuinka voi avuksi
meistä ei ole kuullut. Suloiset, suloiset ovat sellaisen kulkijan jalat, joka julistaa ilosanomaa, ilosanomaa. Suloiset, suloiset ovat sellaisen kulkijan jalat, joka levittää ilosanomaa, ilosanomaa. Kuinka voi ihminen kuulla silloin, kun ei kukaan julista? Vaikea yhden on mennä, jos häntä ei toinen lähetä. Siunatut, siunatut ovat sellaisen antajan käden, joka lähettää ilosanomaa, ilosanomaa. Ihanat, ihanat ovat sellaisen puhujan sanat, joka julistaa ilosanomaa, ilosanomaa. Aamen. Otetaan tähän vielä yksi laulu ja sen jälkeen kyösti. Olet luvannut vaaroissa kantaa, olet luvannut sanonut sen. Olet luvannut luonani olla, tie kun taistoon käy se. Luotan rakkautes ristisi työssä, veren voimaan lunastukseen. Olet valoni, lohtuni siellä, olet onneni autuuteni. Synkkyys tuo varjojaan tiellä, pelkä en, olet kanssani. Olet luvannut myrskyissä auttaa, olet luvannut sanonut sen. Puhun Pohjaan ylleni antaa, osan autuaan taivaalliseen. Olet toivoni maailman myössä, olet suojani taistoissa se. Luotan rakkautes ristisi työssä, veren voimaan lunastukseen. Olet valoni, lohtuni siellä, olet onneni autuuteni. Vaikka synkkyys luo varjojaan tiellä, pelkä en, olet kanssani.
Hyvää sunnuntai-aamupäivää ja Jumalan armoa ja rauhaa minunkin puolesta. On tosi mukavaa ollut täällä olla teidän keskellä ja niin kuin joku, joskus kuuluin tämmöisen sanoman, tai sanan, että meitä on pietty kuin piispaa pappilassa. Että on hyvä ollut olla ja mahtavassa paikassa oltiin yötä ja vähän huonosti kyllä nukuin tuon yön, mutta kaikesta huolimatta tänään ollaan täällä. Teepä sellainen asia, katso vierustoveri oikein syvälle silmiin, että tänään on se päivä, jolloin Jeesus kohtaa sinua. Olen joskus miettinyt sitä, että kun ollaan tällaisessa Jumalan läsnäolossa ja Jumalan seurakunnassa ja eri paikoissa vierailtu sitä, niin on joskus kaivannut sellaista oikein Jumalan hengen liikehintää, läsnäoloa, että ei pelkästään sitä, että vähän takialla tuntuu, että tunteet tulee esille ja vähän ehkä posketkin punottaa ja joskus tuntuu, että voi pieni tippakin tulla silmille, vaan sitä totista Jumalan läsnäoloa ja pyhän hengen voimaa itse kunkin keskellä. Täältä luen yhden tämmöisen pienen ajatuksen ja sitten rukoillaan väkevästi tähän alkuun, ennen kuin mennään siihen varsinaiseen ajatukseen, jonka koen, että Jumala on sydämelleni uskonut. Täältä kolmannesta Mooseksen kirjasta ja luvusta 19 ja ensimmäisestä jakeesta tuonne toiseen jakeeseen asti. Herra sanoi Moosekselle, puhu koko israelilaisten seurakunnalle näin, olkaa pyhät, sillä minä Herra, teidän Jumalanne, olen pyhä. Kiitos kaikkivaltias pyhä Jumala, että me saamme Isä tänä aamupäivänä olla Isä sun armolliseen pyhien kasvoisi edessä. Ja Jumala, anna minulle Isä oikein taivaallista viisautta ja Jumala sun pyhänkesi läsnäoloa. Ja anna oikein niitä oikeita sanoja, millä julistaa Isä rakas tänäkin päivänä tässä kokouksessa. Ja Isä, siunaa kuulijakunta. Anna myöskin heidän sydämet olla auki Isä ja anna mieli olla sellainen vastaanottava ja kiitos, olkoon se mieli meille, että tuo pyhä Jumala saisi kohdata meitä tänäkin päivänä. Ja kiitos Jumala, että saan tämän oman osuuteni myöskin jättää ihan sinne aameneen asti Jeesuksen nimessä sinulle. Halleluja. Aamen. Meillä on oikein mahtava hetki ollut näiden veljien kanssa, kun täällä ollaan oltu. Ja oikein ruokki tuo laulut, mitä veljet laulu tuossa, niin oikein sydämessä tuntui välillä semmoinen mieli, että voiko uskotasi nostaa käänä vähän karkelojakin. Mutta sitten joskus tällainen voisiko sanoa tämmöinen junttimainen olo itsessäni vetää takaisin, että no, eläpä häiritse kokousta. Mutta ajatus, minkä haluan meille tänä päivänä täältä puhua, ja olen kyllä kamppaillut tuon ajatuksen kanssa, olen heittänyt kärryn pyöriä ja olen niin kuin miettinyt sitä tässä aamupäivästä, kun kävelin täällä, niin ajattelin sitä tuolla kampanjaa, se löytyy, ja ajattelin tuossa, että tein semmoisen vähän herätyskokoustyylisen sellaisen aiheen, ja sitten kun se oli mulla paperilla tuossa vähän niin kuin valmiina ajatus, niin tuntui, että ei vaan läpimurtoa tullut. En päässyt irti siitä, että pysykyä siinä alkuperäisessä tekstissä, minkä olet saanut. Mä haluan meille puhua tänä päivänä pyhyydestä ja Jumalan läsnäolosta meidän keskellä. Täältä toisesta Mooseksen kirjasta, kolmannesta luvusta ja siitä jakeesta 5. Tai otetaan pikkasen taaksepäin. Mooses paimensi appensa Jetro Midian papin lampaita. Kerran hän johti lampaat autiomaahan toiselle puolelle ja saapui Jumalan vuoren Horpin luo. Siellä hänelle ilmestyi Herran enkeli orjan tappura pensaasta nousevassa tulen liekissä. Mooses näki, että pensas oli ilmi liekeessä, mutta ei kuitenkaan kulunut. Hän ajatteli, minäpä poikkean katsomaan tätä suuremmoista näkyä, miksi pensas ei pala poroksi. Kun Herra näki, että Mooses poikkesi katsomaan, hän huusi Moosekselle pensaasta, Mooses, Mooses. Mooses vastasi, tässä olen. Jumala sanoi, älä tule lähemmäksi, riisu kenkäsi jalastasi, sillä paikka, jossa seisot, on pyhä, pyhä maa. Mä joskus miettinyt tällaista raamatun ajatusta, kun sanotaan, etsikää, niin te löydätte. Kolkuttakaa, teille avataan. Tuo etsimiseen sisältyy suuremmoinen, ajatelkaa, voisiko sanoa tämmöinen taakka. Te olette ehkä joskus ajatellut omassa kotona tai askarella työpaikassa, kun te hävitätte jonkun esineen, vaikka avaimet, puhelin tai joku vastaava tilanne on kadoksissa. Niin se saa monta kertaa tunteissa aikaan
joillekin se saa tämmöisen vähän, voisiko saa tämmöisen vihastumisenkin, että voi hyvää päivää, että minneköhän se tuli. Ja useasti sitten se saattaa olla jopa puolison vika, että no se puoliso kyllä koski siihen esineeseen, nyt sitä ei ole näkymissä ja niin edespäin. Että se hakee meidät joskus tällaiseen prosessiin, että me joudutaan parhaimmillaankin lyömään huusholli erilaiseen järjestykseen. Katsomaan sänkyä alta, kolumaan kaappeja, ja meillä miehillä on näitä takkeja, niin joskus ne avaimet on piilottunut niihin, käyvä komero hyllyt läpi etsimään asioita. Joskus se saa meissä aikaan sen, että me joudutaan oikeasti ajastamme laittamaan likoa asioita, etsimään jotain tärkeää meille. Nyt mä ajattelin ja mietin tätä tilannetta, että Mooses oli tällainen Jumalan mies, ja me luetaan useasti Mooseksen näitä kirjoja. Mä mietin Mooseksen elämää. Hän sai sellaisen valtavan suuren ja hyvän kasvatuksen. Hän oli valtavan tällaisessa palatsissa, kasvoi nuorena miehenä siellä. Mutta kuitenkin, kun hänet jossain vaiheessa ajettiin sitten tiehensä, hän joutui 40 vuotta olemaan siellä tilanteessa tyhjentämään itseänsä. Hän joutui omassa elämässään käymään melkoisen koulun läpi. Hän paimensi siellä toisen miehen karjaa. Ne ei ollut edessä ne omiaan. Ja mä uskon tällä tavalla, että hänen elämäänsä astui aika, jossa hän ei vielä ollut siellä varma. Hän tiesi, kuka Jumala on. Ehkä kirjoituksia tällä tavalla saattoi hahmotella ja uskonnollisesti tietää, kuka Jumala oli. Mutta hänen omaa elämäänsä oli sellainen erikoinen aikakausi alkamassa tilanteeseen. Nyt mä mietin tuota palavaa pensasta. Se ei ollut mikään uusi näky tuohon aikaan. Monta kertaa ajatellaan, että siellä erämaan helteessä 40 astetta paahtoi täydeltä päivältä johonkin tällaiseen olivipensaaseen, missä olivissa tippui öljyä. Saatto kärähtää tulee tuo pensas. Mutta voitte ymmärtää, että jos 40 astetta on lämmintä ja siihen tulee vielä tuli tulee siihen päälle, niin ei mene pitkään, kun tuo tuli polttaa sen kaiken elollisen, mitä siinä on. Se pensas palaa poroiksi. Niin siksi tämä näky oli niin erilainen, minkä Mooses näkee. Hän näkee tuon pensaan, että se on tulessa, mutta hän jotain tuossa näkee erikoista, että hetkinen, tuo pensas on täydessä tulessa, mutta se ei kulu. Niinpä hän ajattelee, että hänpä lähtee katselemaan tuota tilannetta, niin siinä hän alkaa kokemaan, että nyt Jumalan läsnäolo alkaa tulemaan hänen elämäänsä. Hän tajuaa tuo paikka, missä Jumalan pyhä henki liikkuu, missä Jumalan voima, missä Jumalan tuli on. Se on niin pyhä paikka, että minä en voi mennä tällaisilla tomusaappailla ja tämmöisenä omana ittenä, niin mä en voi mennä tuohon eteen. Mun täytyy tehdä elämässä jonkunnäköisiä valintoja. Mun täytyy alkaa oikeasti heittäytymään tuon tilanteeseen. Ja nyt te ehkä ajattelette, että mitä sä sanot? Mä oon vähän tällainen puhuja, mä vähän avaan sieltä täältä loppuun. Sitten mä vean kiinni, mitä mä haluan tällä sanoa. Mä oon joskus miettinyt meidän seurakuntien keskellä, ja huomatkaa, en puhu teidän seurakunnasta, vaan näissä seurakunnissa, missä minä oon ollut mukana ja on kiertänyt moniakin seurakuntia, niin joskus on miettinyt sitä, että kuinka helposti me pystymme astumaan tälle paikalle. Monta kertaa me ajatellaan se, tai unohdetaan se, että se Jumalan kasvojen ja pyhyyden etsiminen vaatii meiltä jotain. Se on paljon arvokkaampaa kuin mihin jäi ne auton avaimet, lipaston avaimet, missä se puhelinluettelo tai niin edespäin. Joskus me unohdetaan, kuinka meidän täytyisi etsiä sitä Jumalan läsnäoloa, sitä Jumalan pyhyyttä meidän omaa elämään, kuinka meidän täytyisi olla aralla tunnolla se, joka johtaa, se, joka laulaa. Se, joka esimerkiksi miksaa kokousta, kuka palvelee Jumalan seurakunnassa ja Jumalan läsnäolossa, kuinka meidän täytyisi heittäytyä Jumala paikka, jonne minä olen menossa palveluun, on pyhä paikka. Se on pyhä maa. Se on Jumalalle valmistettu paikka, jossa Jumalan kunnia, Jumalan läsnäolo elää sen keskellä. Siksi monta kertaa ehkä elämäni aikana on pitänyt tuhansia saarnoja ja puheita, hyviä puheita ja huonoja puheita ja vähän siltä väliltäkin. Mutta aina se sama hehku on Jumalan maailmoista. Voi Jumala, kunpa sinä armahtaisit minua tänäkin päivänä. Voi Jumala, kumpa minä voisin omalla palvelustehtävälläni Jumala kirkastaa Kristus sinua. Mä oon joskus ajatellut tällä tavalla, että me voimme ajatella tällä tavalla, että meidänkin keskellä liikkuu tällaisia palavia pensaita. Mutta kuinka paljon
Meille jää niitä pensaita, jotka eivät kuluta, sitä, jota se tuli ei kuluta. Kuinka monta kertaa, ystävä, muistat sen, kun olet lähtenyt Jumalan palveluksesta kotia? Olet katsonut sitä palavaa pensasta Jumalan palvelusta, ollut sivusta seuraajana tai itse palvelijani. Kuinka monesti muistat sen, kun olet tuon seurakunnan oven lyönyt kiinni, kuinka sisällä jubileeraat? Jumala, tänä päivänä sä olet kohdannut minua. Oletko joskus kokenut sen tilanteen, kun lähdet seurakunnan keskellä, niin tuntuu, että vielä kuivempana ja tyhjenempänä lähdin, kun tänne tulin. Joskus me ollaan omassa elämässämmekin unohdettu se, että kun me tulemme Jumalan läsnäoloon, Jumalan seurakunnan keskelle, kun me tulemme tuon palavan pensaan kohdalle, niin meillä on myöskin vastuu niissä tilanteissa. Me huomataan, kuinka Jumala huutaa Moosekselle, riisu pois kenkäsi. Joskus me joudumme omassa elämässä siihen tilanteeseen etsimään, ennen kuin tulemme Jumalan läsnäoloon, etsimään omasta elämästä, jättämään ne arjen taakat ja huolet monta kertaa taakse. Joskus meillä monta kertaa saatetaan miehenäkin istua tuossa penkissä ja miettiä, että no, jäiköhän sinne se paikka päälle, tai mitähän minä huomenna teen. Ja joskus meidän ajatukset on muualla, vaikka me olemme ruumiillisesti läsnä. Monta kertaa mä uskon näin, että Jumala haluaa meitä tänä hetkenä ja näinä päivinä. Se haluaa, että me löydetään Jumalan läsnäolo meidän omassa arkielämässä, meidän perheiden keskellä, meidän huolien keskellä, meidän seurakunnan keskelle. Tiedättekö, että minä nuorena uskovaisena, olen 15 vuotta vasta ollut uskossa, minä kaipaan sitä alkuperäistä semmoista Jumalan läsnäoloa. Minä muistan sen, kun nuorena poikasina tulin ensimmäisen kerran 6-7-vuotiaana seurakunnan kesken sinne läheisyyteen. Jumalan läsnäoloa, kuinka Jumalan pyhä henki vaikutti seurakunnan keskellä. Minä kaipaan niitä hetkiä, kun alttarit oli auki, kuinka siellä polvistutti Jumalan läsnäolo, veti ihmisiä pelastukseen ja parannukseen. Muista niitä hetkiä, kun Jumalan pyhä henki lankesi seurakunnan keskellä. Siellä kuului kielten sorinaa. Siellä siskot ja veljet halasivat toinen toisia. Sitä minä kaipaan tänäkin päivänä. Oletteko samaa mieltä mun kanssa vielä? Nyt mä mietin monta kertaa tällaista tilannetta, niin kuin sanoin, että meidän on helppo monesti tulla tälle paikalle. Ja tarkoitus ei ole tältä paikalta missään nimessä ketään sormitella tai loukata, vaan puhun omia tuntojani teille. Olen joskus tänne Raamattu itselleni kirjastanut, kyösti puhu sen, minkä arjessa itse elät. Pyri edes siihen 10%, niin on hyvä asia. Olen joskus miettinyt tällaista asiaa, että kuinka helposti me annetaan periksi ja kuinka vähän loppujen lopuksi monestikin me vietetään siellä Jumalan siellä maailmassa aikaa. Kuinka monta kertaa me tullaan, niin kuin mä puhun itselleni, niin kevytkenkäisesti tullaan tänne, jos on vähän musiikkimiehiäkin ja ollaan edellisellä viikolla laulettu joku laulu kauniisti, niin monesti me voimme ajatella, että rutiininomaisesti, että no mä hyppään tuonne flyykelin taakse, mutta onneksi kukaan ei mua sinne päästä, kun mä en osaa sitä soittaa. Mutta joskus me ajatellaan tällä tavalla, että kun se viime viikolla toimi, niin kyllä se toimii tänäkin päivänä. Me unohdetaan monta kertaa se, että Jumala viritä uudelleen tämä kannel vireeseen. Joskus mä ajattelen, että mulla on kotona kitara siellä repussa. Jos mä tänä päivänä Alajärven helluntaiseurakunnassa soitan ja laulan sitä, ja ensi viikolla mä oon sitten jossain muualla, se ei ole itsestään selvä, että tuo vireessä, tuo kitara on vieläkin vireessä. Aina ennen kokousta joudun tuosta bussista ottaa pois ja käymään joka ainoan kielen läpi ja kuuntelemaan, että se on vireessä. Se kitara, koska se on järkyttävän kuulosta, jos se on epävireisenä. Sen takia on annettu virittimet, jolla me viritämme soittimet aina uudelleen vireeseen. Samalla tavalla Jumala haluaa oman palvelijansa, hän haluaa oman lapsensa aina uudestaan virittää taivaalliseen vireen, aina uudestaan laskea Jumalan läsnäolon, pyhyyden ja voiman palvelustehtävän keskelle. Täällä on hyvä esimerkki täältä ensimmäisestä Mooseksen kirjeestä 32 ja sieltä jakeet 23-33. Sinä yönä Jaakob nousi, otti mukaansa molemmat vaimonsa, molemmat orjattarensa sekä 11 poikansa ja meni Jaakobin yli kahlauspaikkaan. Hän vei joen yli heidät ja kaiken muun, mitä hänellä oli. Kun Jaakob oli jäänyt yksin, eräs mies kamppaili hänen kanssaan päivän koittoon saakka.
Kun mies huomasi, ettei voittanut Jaakobia, hän löi tätä lonkkaa niin, että Jaakobin lonkka nyrjähti hänen kamppailessaan miehen kanssa. Mies sanoi, päästä minut sillä aamusarastaa. Jaakob vastasi, en päästä sinua, ellet siunaa minua. Nyt mä mietin tätä asiayhteyttä. Kaksi veljestä oli, Esau ja Jaakob. Nyt tapahtui tilanne, että tämä nuorempi veli kavalsi vanhemmalta veljeltä esikoisoikeuden. Hän vei perinnön tältä isommalta veljeltä. Niin hän joutui pakenemaan. Hän lähti tonne enonsa luokse, jossa hän kävi oman koulunsa läpi siellä. Nyt hän on palaamassa takaisin tuolta ja huomatkaa, minkälaisen sanan saattaja, minkälaisen viestin tälle Jaakobille tuodaan. Sanan saattaja palasi Jaakobin luo ja sanoivat, me kohtasimme veljesi Esaun. Hän on jo matkalla sinua vastaan 400 miestä mukanaan. Me voisimme kuvitella, mitä Jaakob kävi tässä tilanteessa läpi. He oli kaksi aivan erilaista persoonaa. Toinen oli tällainen metsästäjätyylinen mies, joka oli tuttu siitä, että hän valmisti hyvää riistaa tuolle vanhalle isälleen. Toinen pojista taas oli vähän, voisin kuvitella, että hän oli siellä telttamajassa, vähän ehkä semmoinen fiilistelijä enemmän, että no, sillaillaan tässä ja tässä on kaikki hyvin. He oli kaksi erilaista persoonaa. Tämä nuorempi poika tunti veljensä ja tiesi, minkälainen mies on hänen veljensä. Hänen veljensä on tämmöinen soturimies ja valtava taistelija, ja hän inhimillisesti ei voi tuolle veljelleen yhtään mitään. Nyt me ajatellaan tätä tilannetta, että siellä saattoi tämä Jaakobin vaimot, lapset ja se palvelusväki heidän mukanansa olleita. He saattoivat miettiä ja käydä valtavaan taistelua ja tuskaa läpi, kun he tiesivät, että he ovat tulossa kohtaamispaikalle. Siellä me voisimme kuvitella, että vaimot ehkä hyvästelevät omaa miestänsä ja ehkä vaimot sanovat lapsille, että käykää sanomaan hyvästi isällenne, sillä tänä iltana teidän isä varmasti mestautetaan. He osasivat odottaa sellaista valtavaa järkyttävää tilannetta, että siellä on valtava määrä tulossa 400 miestä mukanaan Esaulla. He ovat tulossa kohtaamaan tuota nuorempaa veljäänsä. Jaakob ehkä ajatteli, että hänen veljensä hehkuu vihaa ja katkeruutta häntä kohtaan. Ja ajatteli, että voi mitä olet veljeni mennyt tekemään minulle, veit esikoisoikeuden minusta. Me voisimme ajatella, se ei ole rakkaat siskot ja veljet edes meiltä pois. Me katsotaan Suomen tilastoja, niin kuinka paljon on sukulaiset keskenään eronneet yhteydestä. Monia kymmensiä vuosia ollut perheiden keskellä taistelua ja ollut riitaa jostain perinnöistä. Saattaneet jostakin lahosta puumökistä riidellä ja taistella ja jostakin omaisuudesta. Ja niin samaan isän lapset ovat kääntäneet selkänsä toinen toisiansa kohtaan. Eikä koskaan ole enää pystyneet istumaan samalla puolella kahvipöydässä. Niin me voimme sillä lailla samaistua tähän tarinaan. Ja mä mietin tätä asiaa, että mitä tämä mies kävi läpi. Tämä Jaakob, hän ehkä ajattelee tuossa elämäntilanteessa, tekee varmasti monenlaisia valintoja elämässä, ajatusmaailmassa siirtoja, ja ehkä mä voisin ajatella, että hän automaattisesti ajattelee, että ensimmäisenä kun hänen veljensä kohtaa minua, niin hän varmasti riistää hengen minulta, jonka jälkeen hän ei tiedä, mitä tapahtuu, lähteekö minun lapsiltani henki, miten minun vaimoin käy, kuinka käy minun palvelusväelle, mitä käy näille karjoille, mitä minä omistan. Tilanne oli melko raaka, ootteko samaa mieltä? Mutta joku muu tässä asiassa erikoisella tavalla liikuttaa Jaakobin asenne. Minä olisin ehkä omassa mielessä ajatellut, että karkuu, eikö Turkuu, karkuu, eikö Turkuu. Olisin ehkä ajatellut, että ei missään nimessä sinne suuntaan, vaan päinvastaiseen suuntaan ja Facebookissa nime pois. Ja kaikki tällaiset tilanteet, en missään nimessä minä lähde tuon miehen kohtaamiseksi, että tällainen tilanne tulee. Mutta Jaakob oli mies sellainen, joka oli oppinut tuntemaan isiensä Jumalan.
niin hän alkaa etsimään Jumalan pyhyyttä, Jumalan läsnäoloa omassa elämässään. Ja me huomaamme tässä, että taistelu ei ollut Jaakobilla mikään helppo rukaisu tuossa tuulikaappissa, että no Herra, anna nyt sen, minkä kerkiät. Vaan todellisesti siellä riisuttiin kengät jalasta pois. Siellä alettiin etsimään Jumalan pyhyyttä, Jumalan kasvoja. Siellä ymmärrettiin se, että minä olen alaston, aseeton ilman Jumalan läsnäoloa, ilman Jumalan voimaa, ilman Jumalan kohtaamista tässä tilanteessa. Ja mä ajattelin tuolla tavalla, että kun hän tuossa omaa perhettänsä paimentaa, hän tajuaa sen, että hän on vastuussa koko tästä laumasta, jonka esikuvana hän kulkee tässä tilanteessa. Hän ei pelkästään itsensä takia käynyt tuota kamppailua, taistelua läpi, vaan sen oman koko väen kanssa, jonka kautta hän kulkee tuon tilanteen. Monta kertaa mä oon omassa elämässäni miettinyt näin, että oon ottanut hetkiä ja aikoja, jossa on mennyt rukouskammio ja ajatellut tällä tavalla, niin kuin vanhempi väki joskus sanoi, että poika, mene ristin luokse, siellä Jumala ilmestyy sulle. Monta kertaa ajattelin, että no minä teen just niin kuin ne vanhat helluntalaissaarnaajat minua opettaa. Minä menen sinne omaan kammioon ja olen ottanut aikaa sitten ja mennyt omaan kotiani ja lyönyt oven kiinni kamarista, mennyt polville Jumala eteen. Ei mene pitkä aika, kun polvi alkaa jo kolottamaan ja että no, kyllä se istuviltee samalla lailla Jumala puhuu minulle. Ja hetken päästä mä oon istunut siinä, että kyllä selkään sattuu, no mä suoristan selkäni tämän. Ja hetken päästä mä ajattelin, että jos mä joon kahvikuppia ja kävelen sitä samalla. Niin mä oon huomannut sen monta kertaa, että meissä on se vaikeus monta kertaa lähteä siihen taisteluprosessiin mukaan. Ja joskus monta kertaa, että me tarvitaan Jumalan pyhän hengen läsnäoloa, joka vetää meidät sinne kammioon etsimään ne pyhiä kasvojansa. Monta kertaa me ihmisenä haluttaisiin käydä rukoustaistelu jossain Espanjassa palmupuitten alla Havailla, kylmä juoma kädessä, Coca-Cola kädessä, täynnä lasissa jäitä, ja sitten me saataisiin huulilta rukoilla, että Herra ilmesty ja auta minua. Se on aina taistelua, kun me lähdemme etsimään seurakunnan keskelle, omaa arkielämän keskelle. Me aletaan etsimään Jumalan pyhyyttä, Jumalan läsnäoloa, Jumalan ilmestymissä. Ja me tässä huomataan, että täällä aletaan jo sanomaan, että eikö tämä riitä jo. Jaakobi sanoi, päästä minut sillä aamusarasta, niin Jaakob vastasi, en päästä sinua, ellet siunaa minua. Sitten kun elämässä hätä ajaa sinne ristille. Omassakin elämässäni, kun hätä on vienyt ristille, niin voi kuinka autua se rukous on. Voi vaikka suulteen maassa etsiä Jumalan kasvua, kun sairaus alkaa murtamaan, omaa perhe-elämää tulee vaikeuksia, kun seurakunnan keskellä alkaa lampaa toinen toisiensa sörkkimään, kun alkaa siellä kokemaan sellaista savustusta ulospäin seurakunnan keskellä, niin niissä hetkissä kelpaa se Jumalan ilmestyminen ja läsnäolo. Mutta kun Jumala kutsuu meitä ennen sitä taistelua, Jumala kutsuu läsnäoloon ja pyhyyteen. Ennen kuin tänne saarnatuoliin astutaan, niin Jumalan maailmassa taistelu on käyty jo läpi etukäteen. Ja silloin me tulemme vaan tänne eteen ikään kuin syömään se ruoka, mikä on valmistettu jo etukäteen. Te tiedätte vaimot, jotka valmistatte hyviä lounaita, siinä on oma työnsä valmistaa se pöytää ennen kuin perhe tulee ja nauttii siitä. Se on oma vaiheensa. Aina me emme näe sitä, kuinka paljon perheen rouvat ja miksei isätkin valmista sitä. Kari tämmöinen metsästäjä valtavaa riistaa varmasti valmistaa. Ja näkee tällaisia vaivaisia tilanteeseen. Jos Kari tarjoisi pastorina teille nyt lounaan, että siellä olisi peuraa ja siellä olisi jäniksiä ja mitä kaikkia siellä nyt olisi, hirveän lihaa, niin me näemme vaan sen, kun se on pöydässä ja osaamme arvioida sen maistamiselta, olipa hyvää tai pahaa tai siltä välistä, ei minun makuista, tai me osaamme arvioida sen siinä tilanteessa, mutta me emme näe, kuinka paljon ennen sitä siellä on räpiköity. Polvet kurassa siellä niin saattaa olla ja siellä on oltu monia tunteja jossain vesisateen keskellä ja etsitty sitä saalista. Se on ollut taistelua ennen kuin se on se saalis saatu. Samalla tavalla meidän tulee käydä se taistelu etukäteen Jumalan maailmoista. Se on turha enää. Joskus Jumala totta kai armossaan antaa, että Kyöstin isän kanssa Viljon kanssa oltiin yhdessä tupakokouksessa puhumassa tai palvelemassa tuolla joku toista vuotta sitten. Niin
Yhden laulun aikana sitten Viljo sanoo mulle, kun toinen säkeistö on menossa, sä sitten kyllä päätät tämän kokouksen sitten tämän laulun jälkeen. Eli aikaa oli noin 2 minuuttia valmistautua siihen, hyppää sitten saarnapönttöön ja alkaa saarnaamaan. Niin siinä mä huokasin, Jumala, anna nyt jotain taivaasta. Ja Jumala antoi sanansa siinä ja jaoin sen. Jumala toimii myöskin tällä tavalla. Mä en sitä tarkoita, että aina meillä on tilaa ja aikaa valmistautua hirveän pitkästi. Mutta meidän tulisi pyrkiä siihen, että me vietämme Jumalan läsnäolossa ja kasvojen edessä aikaa mahdollisimman paljon. Joskus me voidaan ajatella tällä tavalla, että me voidaan pitää näitä asioita itsestään selvänä, että no, kun se on aina ollut tässä, Jumala on aina voidellut ja Jumala on aina ollut esimerkiksi meidän seurakunnan keskellä, me olemme kuuluisia siitä, tämä on vain esimerkkiä mitä sanon, että meidän seurakunnan keskellä Jumala ilmestyy aina. Meidän seurakunnan keskeltä on lähtenyt parhaat puhujat ja laulajat ja palvelijat ja niin edespäin. Mutta me emme voi silti pitää sitä itsestään selvänä, vaikka meillä on paljon tietoisuutta, taitoakin voi olla. Mutta onko meille se Jumalan läsnäolo meidän keskuudessamme? Monta kertaa mä oon ajatellut tällä tavalla, että Jumala salli, että musta ei koskaan tulisi niin lähinäköistä, että mä en näkisi itseäni. Jumala, anna aina, mun rukous on ollut kaikki nämä vuodet, Herra, älä ota multa pyhää henkeä pois. Jumala, sitten kun mä alan syömään niitä rakennuksia, mitä mä oon rakentanut, niin auta Jumala ja armahda minua, että osaan ennen sitä heittää pois sen tilanteen. Täältä ensimmäisestä Samuelin kirjasta ja sieltä 4. luvusta ja ihan ensimmäisestä jakeesta. Sitten Israeli lähti sotaan filistialaisia vastaan ja leiriytyi Epeseeserin luona. Filistialaiset taas olivat leiriytyneet Afekkiin ja he järjestivät joukkonsa Israelia vastaan. Taistelu levisi laajalle ja filistialaiset löivät Israelin ja surmasivat taistelukentällä noin 4000 miestä. Nyt tässä on aika erikoinen, merkittävä tilanne tässä. Nyt sanotaan Ebenezer, joka tarkoittaa, oliko se näin, että tähän asti Herra on meitä johtanut tai siunannut. Nyt monta kertaa me ajatellaan, kun tähän asti Herra on minua siunannut. Niin me voimme ajatella, että seuraava siirto, kun minä lähden itsestään selvänä liikkeelle, niin Jumala auttaa myös tuossa tilanteessa. Mutta me huomataan tässä, nämä Israelin kansa olivat tottuneet siihen, että tähän asti Herra on siunannut ja johtanut meitä. Mutta he olivat ehkä unohtaneet sen tärkeimmän tilanteen tuossa, että Jumala on se, joka on tämän taistelun pää. Jumala on se, joka tätä seurakuntaa ohjaa. Jumala on se, jolla on se valta minun elämästä. Niin tapahtui sitten, että me huomataan, taistelu levisi laajalle ja filistialaiset löivät Israelin ja surmasivat taistelukentällä noin 4000 miestä. Mikä valtava tappio. No sitten monta kertaa meidän seurakunnan keskellä alkaa tulemaan ne kuivat jaksot, että nyt ei enää tuntu, että rukousen on se kattoa korkeammalle ja tuntuu, että oma taito ei riitä, rupeaa väsymys tulemaan ja tuntuu, että omassa henkilökohtaisessa elämässä ei huvita enää seurakuntaa lähteä ja tulee monenlaisia ajatuksia, niin silloin monta kertaa meistä voi tulla tällaisia, kuunnelkaa tarkkaa. Kun väki palasi leiriin, Israelin vanhimmat sanovat, miksi Herra on tänä päivänä lyönyt meitä filistialaisten edessä. Silloin me alamme niskuroimaan Jumalaa kohtaan. Ja sitten se me löydetään tavallaan niin kuin se kakkosvaihe sieltä, että no, hyvä on sitten. No, Jumala, ilmesty sen, minkä kerkiit. Ja silloin täällä alkaa jatkuu eteenpäin. Hakekaamme Herran liiton arkki. Silloista luoksemme, tulkoon se keskelle ja pelastakoon meidät vihollisemme eestä, käsistä. Niin kansa lähetti miehiä Siiloon tuomaan sieltä Herra Sebaotin liiton arkkua, hänet, joka istui keruppien keskellä. Eelin 2 poikaa, Hofner ja Biner, seurasivat Jumalan liiton arkku mukanaan. Kun Herran liiton arkku saapui leiriin, koko Israeli nosti suuren riemuhuudon, että maa raikui. Filistialaiset kuuluvat riemuhuudon ja sanoivat, mitä tuo suuri riemuhuuto on hebrealaisten leiristä. Merkitsee. Saatuaan tietää, että Herran liiton arkki oli tullut leiriin, filistialaiset perääntyivät
sillä he ajattelevat, Jumala on tullut leiriin. He sanoivat, voi meitä, tällaista ei ole milloinkaan ennen tapahtunut. Voi meitä, kuka meitä pelastaa näiden mahtavien jumalien kädistä? Nämä ovat juuri niitä jumalia, jotka löivät egyptiläisiä kaikenlaisilla vitsauksilla autiomaassa. Rohkaiskaa itsenne ja olkaa miehiä filistealaiset, ette te joutuisi hebrealaisten oriksi. Nyt kun he ovat olleet teidän orjine, olkaa miehiä ja taistelkaa. Filistealaiset ryhtyivät taisteluun ja israelilaiset kärsivät tappion ja pakevat kukin kodistaan. Tappio oli hyvin suuri. Israelilaisia kaatui 30 000 jalkamiestä. Myös Jumalan liiton arkku ryöstettiin ja Eelin kaksi poikaa saivat surmansa. Aika järkyttävä tarina, mutta tässä me huomataan, he olivat kokeneet Jumalan läsnäolon. He olivat eläneet aikaisemmassa elämässä, kokeneet sen, kuinka Israelin kansa johdettiin Egyptin orjuudesta. Kuinka Jumalan henkensä kautta oli läsnä heidän kanssa yöllä sekä päivällä. Kuinka meret jakautuvat heidän keskeltään. Kuinka sotavaunut pysähtyivät. Heillä oli tietoa muistoissa ja taitoa ja ymmärrystä. He tiesivät, kun Jumalan liiton arkki on heidän keskellä, joka kuvaa Jumalan pyhyyttä ja läsnäoloa, kuka voi olla meitä vastaan. Mutta kun Jumala ei ole meidän tehtävän, meidän käsien käskytettävässä, Jumalaa palvellaan Jumalan ehoilla, eikä omalla eholla. Jumalan liiton arkki on se, joka pitää olla edessä, eikä meidän määritettävänä, millä tavalla me mennään. Tässä me ajatellaan, että hetken aikaan, kun he alkoivat ikään kuin pumppaamaan sitä, että tuokaa nyt sitten se liiton arkki tänne meidän keskelle. Me voimme joskus ajatella seurakuntien keskellä, että me alamme ikään kuin toistamaan lauseita, ylistetään ja me ollaan monet hetket ollaan. Me voimme kokea vähän jo pinnallisesti sellaista tunnetasossa, että nyt Jumalan henki tulee meidän keskelle. Ja silloin me ajatellaan monta kertaa, että nyt alkaa sielunvihollinen pakenemaan meidän keskeltä. Tässäkin me huomataan se, kuinka he ajattelivat, että voi hyvänen aika, Israelin keskellä on ollut tuo Jumalan henki, joka on johtanut monien vitsauksien kautta. Mutta sitten me huomataan se, että he pitivät tuota itsestään selvänä tuota tilannetta, nyt Jumala, sulla on tilaa meidän keskellä, kun me olemme häviönä. Niin mitä tapahtui? Se vietiin heidän keskeltä. He kärsivät valtavan suuren tappion ja myös liiton arkki varastettiin heidän keskeltä. Ja historia puhuu puolestaan sitten, mitä eteenpäin tapahtui. Mä oon joskus ajatellut tällä tavalla, että voi Jumala armahda meitä, että sun läsnäolosi ja pyhyytesi saa vaikuttaa meidän keskellä. Joskus rakkaat siskot ja veljet omassa elämässä, joskus voi olla tällaisia hetkiä, kun on hyvin asiat, on terveyttä ja on semmoinen riemullinen mieli, että aurinko paistaa kotona. Niin joskus voi olla niissä tilanteissa, että tuo liiton arkki joutuu ikään kuin kammioon. Se joutuu johonkin kaapin hyllylle, se Jumalan pyhyys ja läsnäolo omassa elämässä. Me voimme joskus olla tällaisia ihmisiä. En tiedä teistä, mutta minä olen ollut tällainen. Mutta sitten kun pikkasen tuulia myrskyä, niin tulee se tilanne, että ei kyllä nyt mun täytyy ottaa se raamattu sieltä ja alkaa uudestaan etsimään sitä. Ja sitten mä voin taas alkaa kokemaan sellaista, no nyt jos mä ylistelisin vähän se. Mutta kun mun elämän täytyisi olla kokonaisuudessa Kristuksen kanssa. Mun täytyisi olla elämän vaikeuksista huolineen ja myrskyneinen. Monta kertaa mä oon miettinyt sitä, että kun piettiin tuolla Ruotsissa tällaista kairoskurssia ja siellä laitettiin tauluun tämmöinen pyöreä ympyrä, että mihin kohtaan lähetystyö tulisi sijoittaa. Nyt kun siellä opetit, että lähetystyö on Jumalan sydämen asia, se tulisi olla keskellä sitä ympyrää. Seurakunnan keskellä tulisi olla lähetystyö. Niin mä tajusin jotain Jumalan maailmasta, Jumala aukas mulle henkensä kautta, että Jumalan läsnäolo, Jumalan sineetti tulee mun elämässä olla keskipiste. Siitä lähtee kaikki. Se on sama homma, mun sydän on Jumalan. Ilman sitä mun sydäntä en hetkeänkään pystyisi elämään enkä vaikuttamaan. Joskus meidän on hyvä palata takaisin niihin tilanteisiin lähtökohtiin ja muistaa se, kun me tulimme syntisenä Jumalan luokse, kun me koimme Jumalan pyhän hengen vetämän meitä luoksemme, me koimme sen, kuinka synnit pyyhitään pois, kuinka Jumalan pyhä henki uudelleen
tulee meidän omaa elämäämme, kuinka voin kokea sen, että minä jälleen kerran saan kokea mitään kahleiden kirpoamista omasta elämästäni pois. Vielä pari tällaista raamatun paikkaa, jonka jälkeen me käymme sitten rukoilemaan. Täältä toisesta Samuelin kirjasta, 6. luvusta ja sieltä 3-9 jakeeseen. Nyt on tilanne sellainen tässä raamatussa sitten, että tämä liiton arkki on tuotu takaisin tuon kansan keskelle. Israelin kansa ovat innoissa, että nyt tulee liiton arkki heidän keskellensä uudelleen. He panivat Jumalan arkkuun uusiin vaunuihin. Me rakastetaan helluntai-kansana, uudistakaa mielenne. Me rakastamme sitä, kun me saamme pikkaisen kokea jotain uutta ja me voimme kokea sellaista, että oikein sellaista uudistuksen iloa ja saamme oikein uudestaan katsella, että voi että vielä se tästä lähtee eteenpäin. Ja veivät sen pois Abinadabin talosta, joka oli mäellä, jossa Ahjo Abinadabin poja ohjasivat uusia vaunuja. Abinadabin pojat kuljettivat Jumalan liiton arkun pois mäellä olevasta Abinadabin talosta. He kulkivat Jumalan arkun mukana. Ahjo kulki arkun edessä, Daavid ja koko Israelin heimo karkeloivat Herran edessä kaikenlaisten sypreeniä ja puisten soittimien, lyyrojen ja harppojen ja rumpujen helistimiä ja sympäilien säästyksessä. Mä monta kertaa mietin sitä, että nyt te ehkä ajattelette, että kyllä nuori mies nyt provosoi, en missään nimessä, ymmärtäkää oikein. Mun tehtävä monta kertaa, kun liikutaan tuolla, niin mun halu on tällainen seurakunnan keskellä, missä mä vierailen. Niin mun toivo on se, että voiko mä voisin tuoda seurakunnan keskelle jonkun asian Jumalan maailmoista. Missään nimessä en sitä toivoinkaan halua, että sitten kun kokous on loppu, niin pastorit ja vanhemmisto hoitaa sitten 3-4 kuukautta niitä henkilöitä, jotka on siipeensä saanut siellä. Ei missään nimessä, se ei ole mun tarkoitus. Monta kertaa me voimme seurakunnan keskellä, me voimme tulla näin, että siellä on lyyriä, siellä on harppoja, me voimme pitää tätä karkeloa elämässä yllä. Mutta ikävä kyllä, joskus se on sellainen, se on kuin kauniisti laulettu laulu, mutta se ei saavuta mitään. Mutta joskus myös me saadaan, että omassa elämässämme me saadaan se Jumalan läsnäolo jo tuolla arjen keskellä, omassa kotona me saamme kokea se Jumalan läsnäolo ja pyhyys meidän keskellä, niin kuin aluksi lähdettiin liikkeelle, että olkaa te pyhät, olkaa erottautuneita tästä maailmasta, että me voisimme elää sitä Kristuksen läheisyydestä, Jumalan läsnäolon tuoksusta. Joku tämmöinen lauluntekijä laulaa, että jokainen laulaa rakkaimmasta, sydämen kyllyestä suu puhuu. Mä voisin ajatella näin, kun Kari ja Heidi meni yhteen, niin Kari ei varmaan puhunut mistään muusta kuin Heidistä ja päinvastoin, eikö niin? Sydämen kyllyydestä suu puhuu. Sen kanssa, kenekä sinä seurustelet, sen näköinen sinä olet. Se, mitä sun sydän on täynnä, jos on Kristusta, Jeesusta, hänen läsnäoloansa, niin se pulppuaa sieltä ulos. Ei kukaan voi pitää, niin kuin Raamattu sanoo, lampun jalassa tulta ja laittaa sitä peiton alle. Ei mahdottomuus on pitää. Jos joku rakastuu, niin se näkyy silmistä, kun silmät hehkuu tulta. Tämä on se ajatus, mitä monta kertaa mä ajattelin, me luetaan vielä, mutta kun he tulivat Nakomarin puimamantereen luo, Ussa ojensi kätensä Jumalan liiton arkkua kohti ja tarttui siihen, koska härät vikuroivat. Silloin Herra vihastui, Jumala surmasi hänet siinä paikassa, hänen hairahtuksensa tähden ja Ussa kuoli Jumalan liiton arkun viereen. Voi kumpa me ymmärtäisimme, että Jumalan liiton arkkia ei ihminen voi viedä eikä kantaa. Me emme voi, me huomaa tässä tilanteessa, siellä oli riemua, siellä oli valtavan väkevät herätyskokoukset menossa. Siellä ehkä laulettiin sydämeni täytä hengen tulella. Siellä ehkä laulettiin tule pyhä henki, tule köyhään sydämeen. Siellä laulettiin ehkä tällaisia verilauluja ja siellä saattoi olla harput ja kannelet soimassa siellä tilanteessa kauniita säveliä. Mutta kun ihminen yrittää kuljettaa Jumalan läsnäoloa ja Jumalan pyhyyttä, niin se ei mene läpi. Me huomataan tuossa, kun härät vikuroivat,
Mies lähti kantamaan Jumalan niiton arkkia, hän kaatui kuolleena maahan. Sitten ehkä teistä moni ajattelee, että mitä sitten tulisi meidän tehdä, että hyvää päivää, että mikä tämä homman nimi on. Täällä Joosuan kirjasta 3. luvusta, sieltä 1. jakeesta, Joosua ja kaikki israelilaiset nousivat ylös varhain aamulla, lähtivät liikkeellä Sitimestä ja tulivat Jordanille. Siellä he yöpyivät ennen kuin menivät virran yli. 3 päivän kulutta johtomiehet kulkivat leirin halki ja antoivat kansalle käsky sanoen, kun näette Herran teidän Jumalanne, liiton arkun ja leeviläiset papit sitä kantamassa, niin lähtekää tekin paikoiltanne liikkeelle. Kulkekaa sen jäljessä. Mutta olkoon teidän ja arkun välissä noin 2000 kyynärän välimatka. Älkää menkö arkun lähelle, että tietäisitte tien, jota teidän on kuljettava, sillä te ette ole ennen kulkeneet sitä tietä. Joosua sanoi kansalle, pyhittäytykää, sillä huomenna Herra tekee ihmeitä teidän keskuudessanne. Papeille hän sanoi, olkaa liiton arkun kulkena kansan edellä, niin he ottivat liiton arkun ja kulkivat kansan edellä. Tässä on oikea mittakaava, oikea tapa meidän Jumalan palvelukseen. Kulkekaa sen jäljessä. Antakaa Kristuksen johtaa seurakunnan keskellä. Antakaa Kristuksen Jumalan pyhä hengen olla se, joka avaa seurakunnan keskellä ylistyksen ja kiitoksen ilmapiirin. Antakaa Kristuksen olla se, hänen läsnäolonsa, joka avaa ja pyhittää seurakunnan ja joka antaa sanoman sydämelle, mitä jakaa kansalle. Antakaa Kristuksen kulkea teidän elämän valintojenne keskellä, arkipäivän keskellä, elämän myrskyjen keskellä. Antakaa Kristuksen liiton arkin kulkea tuon meren poikki avaamassa tietä, Jumalan läsnäolon ja pyhyyden vaikuttaa arjen keskellä, omien elämän haasteiden keskellä. Antakaa Jumalan liiton arkin tänäkin päivänä ottaa se paikka teidän omassa henkilökohtaisessa elämässä. Ja jos näin on, niin tiedättekö, Jumalan pyhähengen läsnäolo alkaa jälleen valtaamaan meidän olemuksemme. Ja hänen läsnäolossaan tapahtuu sellaisia asioita, että syntiset tulevat pelastuksen sisäpuolelle. Syntiset alkavat hakeutumaan tuolta pimeydestä valoa kohtin. Ja kun he astuvat ovesta sisälle, he kokevat Jumalan läsnäolon ja silloin he alkavat etsimään pelastusta ja saavat kohdata sen. Jopa riivaajat vapautuvat Jumalan läsnäolossa. Hänen sanassa voimassaan riivaajat pakenevat ja vapautuvat. Sairaatkin saavat terveyden. Luopiot voivat uudistua Kristuksen läsnäolossa. Mä toivon, rakkaat siskot ja veljet, että Jumalan läsnäolo ja pyhyys saisi koskettaa. Voiko Jumalan pyhä veri saisi pyyhkiä jälleen kerran omasta elämästäni murheet ja taakat ja jälleen kerran antaa läsnäolonsa virrata mun olemukseni yli. Jumalan edessä paraskin meidän tekonen kuin saastainen vaate. Jumala ei ole kiinnostunut meidän tekemisistä, vaan Jumala on kiinnostunut meistä henkilökohtaisesti. Hän tahtoo viettää meidän keskellä aikaa. Hän tahtoo antaa, niin kuin Raamattu sanoo, niin kuin kana eno emo, olen tahtonut kokoa teidän poikaseni siipeeni suojaa. Se on se Jumalan tahto meidän kohdalla. Hän tahtoo pimeän, ahdistavan maailman keskellä ojentaa kätensä ja sanoa, tulkaa rakkaat lapset minun läheisyyteni. Hänen läheisyydessään siellä karkoaa, pelko häviää pois, epätoivo, masennuksen henki murtuu siellä, toivottomuus, sairauden valta murtuu noissa tilanteissa ja alkaa tulemaan mielen alueelle uudistuksen kautta, tulee uudenlaisia ajatuksia, jossa taivas tulee jälleen kerran, tulee rakkaaksi, jossa uudestaan Jumala läsnäolonsa kautta antaa uuden voiman ja voitelun, kulkekaa tätä tietä, kunnes eräänä päivänä me näemme kasvoista kasvoihin. Haluan, rakas ystävä, sulta vielä kysyä, miten, ystävä rakas, on tänä päivänä sun elämässäsi? Onko sun elämässä tuo Jumalan liiton arkki
sun edessä, takana? Kuletko sinä edellä ja Jumala kulkee sun perässä, että odota vähän? Vai koetko sinä, että sinä kannat tuota liiton arkkia, joka tarkoittaa sitä, että se saa soveltua sun elämääsi juuri niihin asioihin, kun sinä tahdot? Vai saako tuo Aaronin sauva, joka oli liiton arkissa, olla se paimen sauva sun elämässä, joka näyttää voimaa ja valtaa ja johtajuutta sun elämässä? Ja onko hänen huolenpitonsa, joka kuvaa mannaa minun maailmoista, hänen huolenpitonsa sun elämässä ja tuo lain taulut, joka kertoo rakkaudellisesta suhteesta Kristuksesta kohtaan, joka vaatii meiltä myöskin antautumista ja luovuttamista. Pieni sellainen lyhkäinen tarina tähän loppuun, jonka jälkeen me käymme rukoukseen. Erässä paikkakunnalla olen kuullut tämän tarinan eräältä sellaista rakkaalta, sellaiselta hengelliseltä isältäni, joka minua Ruotsissa otti siipensä suojaa ja kasvatti minua. Teistä ehkä joku saattaa tuntea tällaisen miehen kuin Pesämaan Matti. Pesämaan Matti oli sellainen, on edelleenkin todella rakas ja tärkeä henkilö, mutta erityisesti silloin kun tuli uskoon, niin hän otti tuohon laukun kantajaksi. Niin hän kertoi tämän tarinan kerran ja se lävisti mun elämäni täydellisesti. Tajusin jotain Jumalan maailmoista. Erässä paikkakunnalla oli joulujuhlat ja siellä oli tämmöinen nuori poika, en muista tämän pojan nimeä, mutta sanotaan, että hänen nimensä olisi vaikka Joona ollut. Ja Joona oli erityinen poika siitä, että hän oli käynyt jo useamman kerran kolmosluokan läpi, että hän ei ensimmäisellä eikä toisella eikä kolmannella kerralla vielä oppinut tuossa koulusta mitään. Hän kävi useamman kerran samat luokat läpi ja hän oli vähän tämmöinen erityinen poika ja aina kun joulujuhla lähestyi, niin Joonalla oli erikoinen vaihe siinä tilanteessa, että milloin hän oli kiveenä ja milloin hän oli puskana ja milloin hänet laitettiin ruohon matoksi ja hän oli vielä lampaana. Ja hän oli vähän semmoinen erityispoika ja hän ei oikein tietänyt, miten tunteita hallitaan ja useasti hän oli sitten vähän väärissäkin paikoissa. Ja niin tapahtui sitten tilanne, että opettajat taitivat, että eikö nyt laitettaisi tänä vuonna Joona sitten semmoiselle oikein näkyvälle paikalle, että jos hän nyt sitten saisi omaa elämäänsä sellaisen, että vähän niin kuin rauhoittuisi. Ja niin oli sitten tuossa joulujuhlassa oli tämmöinen tarkoitus, että siellä oli Maria ja Joosef seisoivat tuossa ja kantoivat pientä Jeesusta sylissään. Ja Joona laitettiin sitten majatalon isännäksi. Tässä oli semmoinen valtava, iso semmoinen rakennettu sellainen puista, semmoinen vanerista tehty vähän niin kuin majatalo ja kansaa oli siellä koko sali täynnä, monia satoja ihmisiä, ehkä tuhansia oli paikalla ja Joona oli sitten se majatalon isäntä ja hän seisoi siellä oven takana ja niin tulee Maria ja Joosef tulee tuo pienen Jeesus vauvan kanssa, kävelevät tuohon ovelle ja Joosef koputtaa tuota ovea ja niin sitten tämä Joona-poika aukaisee oven, joka on majatalon isänäksi pukeutunut ja aukaisee oven. Ja Joosef kysyy tuolta pojalta, Joonalta, että olisiko teillä tilaa Jeesukselle. Niin tarinahan olisi kuullut sanoa, että Joona vetää oven kiinni, että tilaa meillä ei ole. Ja niin Joona sitten sanoi, lyö oven kiinni ja sanoi, meillä ei ole tilaa teille. Ja lyö oven kiinni ja opettaja ylpeen, että olipa hyvä, että Joona ei nyt pilannut tätä esitystä. Mutta Joonan elämässä tapahtui jotain merkillistä. Hän sai piston sydämeen, kun häneltä kysyttiin, että oliko sinulla tilaa Jeesukselle. Niin hän saa piston sydämelle ja potkaisee oven auki, että kaatuu kaikki. Ja sanoi, meillä on paljon tilaa, tulkaa meille, me asumme siellä ja siellä osoitteessa. Hän unohti välittömästi, missä tilanteessa hän on. Hän on joulujuhlassa, hän otti kirjaimellisesti omaa elämäänsä tuon piston, tulkaa meille, siihen ja siihen osoitteeseen. Mun vanhemmilla on paljon tilaa, tulkaa sinne se Jeesus vauvan kanssa. Näin tulisi ystävät olla meillä. Maailma sanoo, meillä ei ole tilaa, mutta onko tänä päivänä sun elämässä Jeesuksella tilaa? Onko teillä kotona tilaa tänä päivänä Jeesukselle? On tämän puheeni loppu tähän. Onko ystävä rakas tänä päivänä Jumalan läsnäololla, pyhyydellä, Jeesuksella tilaa teidän kotonanne? Se on hyvä kysymys. Monta kertaa ajattelin näin, että meillä on 4 huonetta, yhdessä huoneessa on tilaa, mutta Jeesus tahtoo olla meidän kotimme Herra, asua joka huoneessa, hänen vaikutusvaltansa olla joka paikassa meidän elämässä. Hän tahtoo olla sun auton kuljettaja, ei repsikan penkillä istuva.
Hän tahtoo hallita sun koko elämää. Jeesuksen nimessä. Amen. Saanko rakkaat siskot ja veljet pyytää teitä hetkeksi nousemaan ylös omalla paikalla? En tahdo olla tapojeni orja, mutta koen näin ja haluan, että jos saan pyytää sinulta, että laske silmät omalla paikallasi kiinni, missä tällä hetkellä olet. Mieti, että olet kaikkivaltian Jumalan läsnäolossa, hänen pyhien kasvoisi edessä ja Jumala henkensä kautta haluaa kysyä, onko sinulla tänä päivänä tilaa hänelle. Mieti sitä joskus sitä tilannetta, kun ehkä tulit ensimmäisiä kertoja Jumalan läsnäolo, kuinka koit, kun Jumalan pyhä henki kosketti sinua. Ja haluaisitko jälleen kerrat, Jumala, ilmesty minun elämään, ilmesty minun vaikeuden keskellä. Jos koet, että tämä sanoma on ollut sulle, minkä tänä päivänä on puhuttu, nosta merkki taivaan isälle, Jeesus, täällä minä olen. Nosta rohkeasti käsi ylös, että täällä olen minä, Jumala, kohtaa minua henkesi kautta. Jumala näkee nuo kädenostot tuolla. Ja nyt me rukoilemme Jeesuksen nimessä tähän loppuun vielä. Kiitos kaikki valtias pyhä Jumala. Sinä näit nuo kädennostot, jotka tänä päivänä nousivat, Isä, sun puoleesi. Ja kiitos Jumala, että se henkesi kautta liikut täällä meidän kanssa. Ja kiitos kaikki valtias Jumala, kun me avaamme alttarin, Isä, rukousalttarin. Jumala, vaikuta sinä, Isä. Vaikuta sinä henkesi kautta. Anna pyhä henkesi, Isä, oikein erikoisella tavalla kohdata näitä ihmisiä. Ja kiitos Jumala, että siunaat Karjaa, joka paimentaa tätä laumaa. Siunaa vanhemmistoveliä, Isä. Siunaa evankelistoja, lapsityöntekijöitä. Isä, siunaa koko Alajärven paikkakuntaa, Isä rakas. Isä, siunaa penkkiriviltä näitä ihmisiä. Kiitos Jumala, että jäät siunaamaan, Isä rakas. Kiitos, kun meidän äänemme vaikenee, että Isä, me lähdemme. Jumala, jääkö sun läsnäolosi ja pyhähenkesi voima, Isä, vaikuttamaan tämän seurakunnan keskellä. Isä, me oikein jätämme kaikki nämä tilanteet sun haavoitettujen käsivarsiesi suojaa nimessä Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen. Amen. Amen. Istukaa, olkaa hyvä. Ottakaa miehet pari laulua ja näiden laulujen aikana, jos joku haluat, että sun puolesta rukoillaan ja sulla on sairautta tai muuta asiaa, niin täällä voidellaan öljyllä ja rukoillaan sun asioiden puolesta. Mutta muuten näihin lauluihin me päätellään ja tahon kiittää Kyöstiä ja molempia Kyöstejä ja Joelia ja Raineria. Nimet aina unohtuu. Kiitoksia vierailusta. Ja kaikille siunausta tulevalle viikolle. Asta mua hengellä helluntai. Sitä oli Herrani ylän vain. Henkesi taistoissa synnin maa. Kasta mua hengellä helluntai, sytytä liekkisi mua hengellä helluntai, uudista työsi mun sielussani, niin että sinulle toimin töin, kiitosta veisaisi. Kasta mua hengellä.